Terve! Tehdään nyt meidän toista vlogipäivitystä. Ollaan täällä ulkona, täällä on ihana sää. Ja tarkoituksena on pitää pieni tieto iskunorpasta. Eli meillä on tullut tuolta Varparannan koululta mukavia kysymyksiä lapsilta. Ja nyt vastaillaan parhaamme mukaan niihin. Minä tiedän ainakin kaikesta kaiken. Niin varmaan. Tiedän. Kuinka painava aikuinen norppa on? No, aikuinen norppa painaa suurin piirtein yhtä paljon kuin komodon varaani. Juho, mitä? Joo. No joo, periaatteessa totta, mutta jotta saisitte vähän paremman käsityksen, niin sanotaan, että suunnilleen semmoisen 50-70 kiloa. Eli niin kuin komodon varaani. Mitähän Saimaan norpat syövät? Norppa syö lihapullia. Norppa syö kyllä kalaa, eli pieniä parvikaloja ja esimerkiksi muikkua, särkeä, ahventa ja kuoretta. No, eli sit niinku kalapullia? Ei. Ihan kokonaisena nielasee ne kalat. Ha. Kuinka paljon kalaa norppa syö päivässä? No, se syö 23 kalapullaa ja siihen päälle sitten kilon perunamuusia. Norppa syö noin 2-3 kiloa kalaa päivässä. Eli noin 1000 kiloa vuodessa jopa. Mutta oikeastaan sitten syksy ja talvi on semmoisia aikoja, että silloin norppa syö eniten. Ja kun taas keväällä ja kesällä norppa paastoaa. Mut ei niitä kalapullia? Ei. Ai jaa. No ei se mitään. Miksi Saimaan norpalla on häntä? Norppalla kasee sillä hänellä sen pesän. Ei. Sitä ei oikeastaan tarkkaa tiedetä, miksi siellä norpalla se häntä on, mutta ainakaan se ei sillä pesää lakaise. Se on varmaan joku jäänne tuolta tuhansien vuosien takaa, eli norppahan on itse asiassa elänyt Saimaalla jääkauden lopulta saakka. Joo, no sit sille. Kuinka monta poikasta norppa voi synnyttää? No, norppa synnyttää ainakin 10 poikasta. Joo, ehkä koko elämänsä aikana, mutta kerrallaan siis norppa synnyttää yleensä vain yhden kuutin. Ja itse asiassa semmoinen harvinainen tapaus on myöskin ollut, että syntyi kaksoset, ja niiden nimet oli Arka ja Parka. No, sehän on kiva. Ne on hyvät nimet. Miten nopeasti norppa oli? No, vähän niin kuin Lamborghini, 1100. No, kyllä se oikeastaan aika nopeasti ui silloin, kun se saalistaa kalaa. Eli sen täytyy uida vähintään yhtä nopeasti, mitä ne kalat. Mutta norpan matkauintivauhti on sitten semmoinen ihmisen kävelyvauhti. Eli onks mie vähän niinku Lamborghini? Miten pitkät viikset Saimaan norpilla on? No, norpalla ainakin näin pitkät viikset! Oikeastaan, no joo, en pysty näyttämään, kun mulla ei ole nyt molempia käsiä vapaana, mutta ne on noin 20 senttimetriä, mutta toki yksilöllistä vaihtelua on, eli riippuu norpasta ja ei sitä kyllä tarkkaan taideta olla mitattu ikinä. Eli voi olla näin pitkä? Ei ne kyllä ole. Aja. Voiko Saimaan norppa purra? Voi! No joo, periaatteessa. Ja joskus niin on käynytkin, mutta kyseessä oli ilmeisesti tutkija, eli sellainen ihminen, jolla on luvat norppaa käsitellä. Ja se oli vain puolustautumiskeino, mitään pahaa ei sattunut. Mutta ei ne norpat päälle hyökkää, eli ne on ihan mukavia ja lepposia otuksia. Mutta että voi kuitenkin. No sanotaan nyt näin, että voi. Häh, tämän mä tiesin. Mutta ne lähtee ihmistä karkuun. Äijä. Ovat arkoja. Ah. Mihin vuoden aikaan Saimaan norppa alkaa pesimään? No, pesimään aikaan. Periaatteessa joo, mutta jos vuoden ajasta puhutaan, niin lopputalvesta. Eli poikaset syntyy siinä helmi-maaliskuun vaihteessa, niin vähän ennen sitä. Joo, tämänkin tiesin. Rakentaako Saimaan norppa itse pesän? Joo, rakentaa. Se käy hakemassa tarvikkeet rautakaupasta. Tätä älkää uskoko. Norppa ei tarvitse rautakaupasta mitään, vaan se on niin taitava, että se rakentaa pesän lumikinokseen. Mutta jos ei ole tarpeeksi lunta, tai se ei ole kinostunut järven rannoille, niin silloin ihmiset voi norppaa auttaa. Eli ollaan kolattu apukinoksia tuolla Saimaalla, ja niihin sitten norppa on kaivannut sen pesäkolon. Miten kauan norppa elää? Norppa elää 631 miljoonaa 152 000 sekuntia. Ja mistä hän näin päätteli? No, se on 20 vuotta sekunteina. Okei, täytyy myöntää, Juho on tässä kyllä oikeassa. Eli noin 20 vuotta voi elää myös vanhemmaksi. Vanhin tavattu norppa on ollut ilmeisesti noin 35-vuotias. Noniin, hyvä.
leikkivätkö Saimaan norpan poikaset? Joo, norpilla on leikoja. Ei. Niillä ei ole leikoja. Tai onkohan niillä? Ei. Ei niillä ole. Mutta ne voi leikkiä kyllä muulla tavoin. Eli esimerkiksi kulettaa jotain korsia tuolla suussaan tai sen emon kanssa jotakin uintikoukeroita siellä harjoitella. No Mivin, niillä ainakin ensi synttärilahjaksi leikoja. Voit viedä, mutta älä heitä niitä leikoja Juho Saimaaseen, kun ne on muovia. Ah, no okei. Mutta joo, periaatteessa. Mutta kuitenkin kuutit yleensä on niin kuin yksittäisiä, eli ei synny montaa kuuttia kerralla, niin se leikki varmaan siinä ekoina kuukausina rajoittuu lähinnä sen emon kanssa pyöriskelyyn siellä Saimaalla, eli sitä ei ehkä ihan hirveästi myöskään ole tutkittu. No niin, no. Mutta itse asiassa voisin vielä lisätä sen, että ne arka- ja parkakuutit, kun ne eli kaksistaan, niin niillä on varmaan jonkinlaista kuitenkin leikkiä siinä esiintynyt. Kiitos kaikille Varparannan koululaisille ja niille, ketkä näitä kysymyksiä meille lähettivät. Eli oli tosi mukava vastailla ja hyviä kysymyksiä. Toivottavasti jotain saitte selvää myös vastauksista, vaikka tuo Juho tuossa vähän sekoilikin. No ihan oikeassa olin kaikissa kysymyksissä. Muistakaapa sitten seurailla meidän vlogipäivityksiä, sieltä tulee vielä ainakin yksi toukokuussa. Ja ne löytyy sieltä Suomen Luonnonsuojeluliiton YouTube-kanavalta. Hyvä! Mukavaa kevään jatkoa! Hei hei! Vähän niinku Lamborghini, 1100. No, kyllä se norppa aika nopea kyllä on oikeestikin. Eli kun se pyydystää kaloja, niin sen täytyy olla yhtä nopea tai vähän nopeampi kuin ne kalat. Mutta sellaista matkavauhtia... Matkavauhti. No, pesimäaikaan! Joo, totta sekin, mutta jos vuodenajasta puhutaan, niin siinä kevät talvella, lopputalvesta, miten sanoisin sen. Kiitos kysymyksistä. Otetaan uudestaan.